Se on Jussi Kalle täällä taas. Tänään me luetellaan top 10 voileipää. Voileipien tekemiseen tarvitset voita, kinkkua ja juustoa. Voileipä 1, perusvoileipä. Tämä voileipä on vain normiruisleipä, jossa on päällä voita. Sen maku on ihan ok, mutta se maistuu paljon paremmalta täytteillä. Voileipä 2, kinkkuvoileipä. Tässä on nopea, hyvän hyvänmakuinen ja yksinkertainen leipä, joka tehdään vain lisäämällä leivän päälle voita ja kinkkua. Leipä numero kolme. Juusto voi leipä. Tässä on myös hyvänmakuinen normiperusleipä, joka on vain hieman kinkku voi leipää vaikeampi tehdä. Laita kyseisen voi leivän päälle juustoa ja voita ja nauti. Leipä numero neljä. Kaikki täytteet. Tähän leipään laitetaan kaikki mitä jääkaapista löydät. Tällä videolla näytettävät täytteet ovat vasta alkua. Tämä leipä on vaikeampi tehdä kuin aikaisemmat voi leivät, sillä se vaatii enemmän suunnittelua täytteiden osalta. Leipä numero viisi sulatettu juusto. Tämä leipä on kuin juustoleipä, ainoastaan sillä erolla, että se lämmitetään mikrossa. Tämä leipä on aikaisempia leipiä vaikeampi tehdä, sillä se vaatii mikron käytön opettelua. Pyydät hän huoltajan paikalle käyttäessäsi mikroa. Leipä numero 7. Vegeleipä. Tähän leipään laitetaan vain kaikki jääkaapista löytyvät kasvikset. Valitettavasti meidän jääkaapissamme on tällä hetkellä vain kurkkua. Voit käyttää myös muita kasviksia, jos haluat. Leipä numero 8 kinkkujuusto voi leipä. Tämä on gourmet versio normaalista leivästä. Tähän laitamme kinkkoa ja juustoa nimenmukaisesti. Vaikeusaste 3. Leipä numero 9. leipä. Tämä leipä maistuu pahalle. Leipä numero 10. Olavi.